Ja mä alustan tän kansalaisaloitteen esittelyn ja mun jälkeen sitten julkistalouden professori Markus Jänti Helsingin yliopistossa esittää kommentteja tähän aloitteeseen. Ja tämän tilaisuuden aikana ja keskustelun jälkeen on mahdollista hakea kahvia ja teetä tai näin niin tuolta yhdistyksen tarjoamana. Mä aloitan nyt esittelemällä perusteluja, miksi tämmöinen kansalaisaloite on laadittu, minkä takia talousdemokratiayhdistys vaatii rahareformin toteuttamista. Ja sitten kun on esittellyt näitä nykyjärjestelmän ongelmia, niin sen jälkeen sitten esittelen rahareformin ja sitten meidän kansalaisaloitteen vähän tarkemmin. Mutta tosiaan tämän aloitteen tarkka muotoilu on yhdistyksen pääsihteerin ja väitöskirjatutkija Patricia Lainan tarkkaa käsialaa. Mä oon edustanut yhdistyksessä tätä viestintäpuolta ja tällaista en niin super yksityiskohtaista niin kuin perusteluosaamista niin kuin ihan joka ikisen yksityiskohtaan, mutta suuri kuva on hallussa. Lähetän siitä. Eli talousdemokratian lähtökohta on pureutua siihen, että mitä raha on. Ja kun vaikka kuunnellaan yhteiskunnallista keskustelua taloudesta, niin usein siitä jää ainakin jossain määrin, vaikka puhutaan taloudesta, niin raha on vähän semmoinen vaillinainen asia siitä, ainakin rahamääritelmä. Ja jos me kysymme, ja itsekin olen tuossa eduskuntavaalien alla harrastanut tätä, että kysyin tulevilta tärkeiltä poliitikoilta, että jos teiltä kysyttäisiin, mitä raha on, niin miten te vastaisitte? Niin siinä kyllä löytyy hyvin suuri variaatio erilaisia vastauksia, että mitä raha on. Ja kyllähän se totta kai merkitsee joka ikiselle ihmiselle eri asiaa, että mitä raha kullekin tarkoittaa, mutta taloustieteen oppikirjoissa puhutaan vaihdevälineestä, arvon ja arvon säilyttäjänä, arvon mitasta, mutta tähän asti siellä on puuttunut se ihan tarkka määritelmä, mikä sitten löytyy esimerkiksi yhteiskunnan tilaa ja tilastoista, missä määritellään, että kuinka paljon rahaa on taloudessa esimerkiksi liikkeellä. Niin tosiaan rahaksi on helposti määriteltävissä käteinen, kolikot ja setelit. Mutta sitten kun tarkemmin katsotaan, niin suurin osa rahasta on jotain muuta kuin kolikkoja ja seteleitä. Käytetään esimerkiksi pankkikortteja ja luottokortteja, ja silloin maksettaessa ei käytetä kolikoita eikä seteleitä, vaan oikeastaan lupausta niistä. Mutta silloin sen määritelmä on pankkitalletus. Eli raha, suurin osa rahasta on sitä rahaa, mikä on pankeissa talletuksina. Ja miten pankkitalletuksia luodaan, niin niitä luodaan sen kautta, että no, eurojärjestelmässä valtio, kunta, yritys tai tavallinen kansalainen menee pankkiin ja tarvitsee lainaa, rahoitusta, jolloin sitten pankki arvioi tämän asiakkaan luottoluokitusta tai takaisinmaksukykyä ja sen perusteella sitten pystyy luomaan. Esimerkiksi tässä tämä Matti on mennyt tähän konsepti Nordeaan ja hän toivoi velkaa tai lainaa 10 000 euroa, niin sitten kun pankki on arvioinut hänet luotettavaksi henkilöksi, asiakkaaksi, niin hänelle sitten syntyi 10 000 euroa lainaa ja samalla se on myös rahaa. Eli raha on velkaa.
Ja tää on toimii kaksinkertaisen kirjanpidon periaatteella. Ja tähän kuuluu totta kai se, että kun tämä velka maksetaan pois, että oli se raha käytetty sitten mihin tahansa, esimerkiksi asuntolainoihin tai puuhunkulutusluottoon tai no, valtion velka on vähän ehkä eri, mutta joka tapauksessa silloin kun se maksetaan takaisin pois tämä laina, niin silloin se raha häviää taloudesta. Et sitä on, raha on vaan vuokralla ja väliaikaisesti olemassa, kunnes se poistuu taas lainanmaksuyhteydessä pois. Tästä johtuen, vaikka siinä on moraalinen painoarvo, puhutaan valtion velkaantumisesta ja siitä, että velka on hirvittävän huono asia, meidän pitää tehdä kaikkemme ja valtavia rakenneuudistuksia, jotta valtion esimerkiksi ei tarvitse ottaa velkaa, niin velka on välttämättömyys nykyisessä järjestelmässä. Jos ei valtio ole velkaa, niin sitten todennäköisesti tavallisten ihmisten tulee olla enemmän velkaa. Ja siitä on monet, ei nyt ehkä kaikista yleisimmin esillä olevat taloustieteilijät, mutta esimerkiksi nyt löytyy ihan, mutta mikäs tämä taloustieteen, tai niin kuin, no sanon nyt. Tobin. No joo, no esimerkiksi Tobin ja, no vitsi. Krugman. Niin, no joo, Krugman, niitä löytyy paljon, mutta nyt multa puuttuu noin sanat yhtäkkiä. Niin puhutaan siitä, että kun yksityinen velkaantuminen kasvaa liikaa, niin silloin siitä syntyy se niin kuin lakipiste, josta sitten tulee talouskriisi. Et se ei niinkään ole se valtioiden velkaantuminen, vaan oikeastaan se yksityinen velkaantuminen. Ja, silloin se on tavallaan hyvinkin huolestuttavaa, että meillä ei julkinen uskalla ottaa velkaa, vaan pistää yksityiset ottamaan enemmän ja enemmän velkaa. Koska niitä velkoja ei kuitenkaan niin kuin, voida periaatteessa maksaa pois. Se on vaan velkaa siirrellään puolelta toiselle. Ja juurikin toi rahan velkaluonteisuus, siitä voidaan vetää suora yhteys tuohon talouskasvuun ja siihen talouskasvun vaatimukseen. Jos vaikka yritys saa rahoituksen tietyllä korolla, niin kyllä sillä ainakin johonkin pisteeseen asti myös on niin kuin merkitys, että mitä tämän yrityksen pitää, kuinka paljon yrityksen pitää olla tuottavampi ensi vuonna, että saadaan näitä ensisiä velkoja korkoineen maksettua pois, jotta jäädään myös plussalle. Et siinä on osittain tämä, mutta sitten suuressa kokonaisuudessa, kun meillä on useita yrityksiä ja valtioita ja tavallisia ihmisiä, joiden pitää saada enemmän rahaa, kun he ovat lainanneet, jotta he pystyvät maksamaan edelliset velat pois, niin kyllä se lopulta ainakin lopulta palaa niihin luonnonvaroihin ja luonnonvarojen tuhlaamiseen, jotta me saadaan maksettua nämä kirjanpidolliset velkasuhteet pois. Ilman kuitenkin siten, että me joudumme todennäköisesti seuraavana vuonna ottaa vähän enemmän lainaa, tai jonkun pitää ottaa enemmän lainaa. Meillä on tämmöinen velkaikiliikkuja talousjärjestelmä tällä hetkellä, joka on viime vuosina näyttänyt sakkaamisen merkkejä, mutta sitä ei silti olla toistaiseksi uudistamassa riittävästi, joten sen kautta nämä meidänkin ehdotukset toisaalta herättää enemmän kiinnostusta kansainvälisesti, mutta myös Suomessa. Mutta
Nyt me ollaan lähdetty avustamaan tätä meidän kansalaisaloitteella. Tässä on vielä kuvaus siitä, miten nousukausi syntyy. Silloin, jos on kovasti luottoa ja uskotaan siihen, että huomenna on parempi päivä, niin silloin myös pankit uskoo siihen, että on parempi päivä. Ja velkaa annetaan helpommin, vaikka isoilla koroilla, niin ei nähdä mitään huolta, että voisi käydä mitään huonosti. Mutta sitten kun tulee se lakipiste, että nyt ei pysty ottaa enempää velkaa ja se esimerkiksi toi subprime-kriisissäkin valtavasti velkaantuneet yksityis- tai niin kuin kotitaloudet asuntolainoineen toimi omana pelinappulana sitten finanssimarkkinoille, niin sitten kun siinä se niin kuin reaalitalouden korttipelin tai korttitalon pohjimmainen kortti kaatuu, niin kyllä siinä on sitten valtava globaali talousriski niin kuin läsnä. Ja sen myötä, kun kukaan ei enää usko, että huomenna voisi olla ehkä parempi päivä, niin miksi pankitkaan enää lainaisi kenellekään niin kuin helposti rahaa. Ja sen kautta sitten yritykset ajautuu konkurssiin ja taantuma syvenee. Ja sikäli kun meillä on konsensus siitä, että valtio pitäisi käyttäytyä niin kuin kotitalous, niin myös silloin valtio todetaan, että valtionkin pitää säästää ennemmin kuin investoida, toimia vastasyklisesti. Niin me ollaan suunnilleen jossain näiden välimaastossa tämän ja edellisen kaavan, että joillain aloilla uskotaan, että hei, huomenna voisi olla parempi päivä, mutta sitten tuleekin uusi, että irtisanotaan tuhansia jossain firmassa ja se tuntuu taas sitten pahalta niille, jotka haluaisivat ottaa asuntolainoja ja ostaa isompia asuntoja. Ja tämä on iso paletti ja paljon pikkutekijöitä, mutta tämä perushenki on se, että velkarahaa halutaan, velkarahaa ei haluta, mutta sitä on pakko ottaa. Sitten tullaan tähän meidän kansalaisaloitteeseen. Eli sen sijaan, että meillä olisi pankit, joilla on yksin oikeus ja velvollisuus luoda velkarahaa kaikille yhteiskunnan tekijöille valtiosta yksityishenkilöihin, niin rahareformin ajatus on, että ensinnäkin raha ei lähtökohtaisesti olisi velkaa, ja valtiolle annettaisiin yksinoikeus rahan luomiseen, niin kuin se on tällä hetkellä käteisenkin osalta. Ja pankit, tai monesti tässä kohtaa, kun puhutaan rahasta tai rahanluontioikeuden yksinoikeudesta valtiolle, niin siinä tulee pieni erehdys, että talousdemokratian ehdotus ajaisi pankkien sosialisointia. Ei. Pankit saisi jatkaa toimintaansa niin kuin ennenkin, eli riskianalyysi. Ja sen lisäksi sitten heille tulisi tämän rahanluontiprosessin tilalle se tehtävä, minkä suurin osa luulee tällä hetkellä olevan pankkien tehtävä, eli rahan välittäminen. Eli tämmöinen yksi logistiikan osa talousjärjestelmässä. Eli pankit voisi lainata ainoastaan niihin sijoitettua rahaa. Ja tätä on laskettu, että noin 6 miljardia euroa vuodessa voisi olla semmoinen suht tasapainoinen määrä uuden rahan luomiseksi. Ja se voitaisiin lisätä valtion budjettiin ilman mitään
velkavelvoitteita ja sitten poliittisten painopisteiden mukaan tämä raha voitaisiin käyttää menojen lisäämiseen, verojen alentamiseen, velan takaisin maksamiseen tai perustulon kansalaisosingon jakamiseen. Minkä takia me ollaan ehdottamassa rinnakkaisvaluuttaa? Johtuu siitä, että Suomi on euromaa ja eurosta ei ole lainkaan selvää konsensusta, että pitäisikö siitä luopua vai pitäisikö euroa kehittää johonkin suuntaan. Niin rinnakkaisvaluuttaa tai sen konseptia ei ole rajoitettu EU-lainsäädännöstä. Tämä on uusi suunta. Tästä on puhetta. Tästä on ollut puhetta. Ja käsittääkseni tämä europarlamentaarikko Paavo Väyrysenkin ajatus euroäänestyksessä vuosi sitten oli, että Suomelle laadittaisiin rinnakkaisvaluutta. Mutta tässä meidän esityksessä rinnakkaisvaluutta olisi tietyllä tapaa muotoiltu ja modernilla tavalla. Eli tämä uusi valuutta olisi valtion liikkeelle laskema, mutta me ollaan linjattu, että se ei olisi esimerkiksi Suomen keskuspankki, koska Suomen keskuspankilla on tällä hetkellä rooli eurojärjestelmässä ja sen hallinnassa. Että ei tule ristiriitaa tässä niin kuin kahden valuutan niin kuin järjestämisessä, niin me ollaan puhuttu vaikka valtiokonttorista tai valtiovarainministeriöstä. Sitten tulee kysymys, että tarjoaisiko sitten valtiokonttori tai valtiovarainministeriö nämä käyttötilet suoraan yksityishenkilöille, yrityksille tai, ja yhteisölle ja rahoituslaitoksille, vai olisiko se sitten pankkien välityksellä. Mutta joka tapauksessa tähän tarvittaisiin uusi tämmöinen uusi kirjanpitojärjestelmä, joka olisi sitten suoraan tai välillisesti tämän uuden mandaatin niin kuin tehtävä. Ja pankit käsittelisi tätä uutta rahaa täysvarantovaatimuksen mukaan. Eli jos rahat on käyttötilillä, niin sitä rahaa ei voi käyttää investointeihin tai mihinkään, sitä ei voi lainata pois. Mutta sitten toisaalta nämä sijoitustilit, niille laitetut rahat, ne on sijoitettu, jotta ne sijoitettaisiin eteenpäin. Ne olisi aina tietyn sopimuksen mukaisen määräajan sijoitettuina, jolloin siinä olisi sopimuksen mukainen riski ja sitten toisaalta tämän riskin mukainen korkotaso. Mutta toisin kuin nykyisessä järjestelmässä, jossa riski on paljon välillisempi, niin nyt se riski olisi aito ja semmoinen holtiton toiminta tällaisen sijoitustoimintaan liittyen, niin olisi konkurssilla tai muu vastaavalla rangaistavaa niin kuin kaikille muullekin yritystoiminnalle. Eli tämä periaatteessa kuulostaa niin kuin radikaalilta, mutta sitten toisaalta meillä on muita rahoituslaitoksia kuin pankit, jotka toimii jo nyt tällä periaatteella, että vaan ne kerää sijoituksia, joita ne sitten lainaa, tai niin kuin, jolla ne sitten rahoittaa niin kuin muuta toimintaa, mutta sitten pankeilla se on toistaiseksi ollut, että takaisin maksulupauksen perusteella ne luo rahaa eteenpäin. Ja näin. Kuinka paljon rahaa luoda tätä rinnakkaisvaluuttaa, niin siihen voi valita asiantuntijapohjaisen tai demokraattisen mallin.
itsenäinen rahapoliittinen komitea, eli tämä asiantuntijapohjainen malli, olisi verrattavissa suurin tähän EKP:n neuvostoon, eli on alan rahajärjestelmien asiantuntijoita, suuria ekonomisteja, jotka määrittelisi vaikka kuukausittain, että onko rahaluontisykli ollut sopiva, pitäisikö sitä luoda enemmän vai pitäisikö sitä luoda vähemmän. Ja toisessa mallissa poliitikot määrittäisi budjettineuvotteluissa, että kuinka paljon uutta rahaa luodaan. Tämä rinnakkaisvaluutta olisi kelluva valuutta, esimerkiksi euroon nähden, jotta ei kävisi niin, että no, jos siinä olisi kiinteä vaihtosuhde euroihin, niin se tarkoittaisi, että pitäisi olla euroja, joita voitaisiin vaihtaa suoraan tähän valuuttaan, ja se olisi käytännössä sitten vain euron korvike. Kelluva valuutta antaa sille oman persoonallisen niin kuin, sielun. Niin, ja ehkä mä painottaisin ainakin tässä alun jo kokeilemisvaiheessa, sikäli kun tämä menisi läpi ja lähdettäisiin kokeilemaan tätä, lähdettäisiin luomaan tätä rinnakkaisvaluuttaa, niin se olisi esimerkiksi kansalaisosingon perustulon kautta. Ja talletussuojalle ei ole tarvetta, koska tämä rahajärjestelmä, tässä ei ole vakavan riskin vakavan riskiä ei ole koidu kokonaisuudelle, jos joku pankki toimii holtittomasti. Raha on olemassa kaikille niille, jotka on laittanut rahansa käyttötilille tai maksutilille, kumpi se nyt olisi. Ja niille, ne, jotka ovat ottaneet riskin tai haluavat vähän sijoitukselleen korkoja ja kasvattaa tulojaan tai toisaalta sitten käyttää rahansa muiden hyödyksi, niin heille on sitten oikeasti olemassa riski. Ja se, mistä mä en varmaan puhunut, niin tämä olisi yksi tärkeimpiä asioita olisi, että tästä tehdään laillinen maksuväline. Se on kelpaa julkisiin ja yksityisiin velkoihin. Esimerkiksi jos ja kun tällä uudella valuutalla pystyy maksamaan veroja, niin kyllä kaupat alkaa ottaa sitä vastaan. Ja se voisi olla vaan mielenkiintoista sitten seurata, että maksanko euroilla vai maksanko tällä toisella valuutalla, että mikä se vaihtoehto on tänään. Okei, no tänään mä saan täällä paremmin. Ja sitten, no joo. Tuossa nyt on linkki tuohon aloitteeseen, se löytyy siis jo tuolta palvelusta. Mä oon tähän merkinnyt jotain hyötyä, mitä rahareformiin liittyy. Eli tällä rinnakkaisvaluutalla lähtökohtaisesti vakautetaan paikallistaloutta. Sillä voidaan toimia vastasyklisesti. Eli nytkin kun meillä on taantuma, paljon työttömiä ja ei ole luottamus tulevaisuuteen, ainakaan taloudellisesti monilla, niin silloin lisättäisiin rahan määrää. Päinvastoin sitten nousukaudella tai ylikuumenemispisteessä, jossa alkaa mennä vähän överiksi, eli alkaa hukkua tasapaino, niin silloin voitaisiin kasvattaa vaikka nostaa vähän veroja tai muilla keinoin poistaa, no vähentää rahan luomismäärää. Ja yksi se, mikä meidän mielestä olisi kiinnostava näkökulma, että koska tämä ei olisi euro, eikä suhteessa euroon, vaan paikallinen oma valuutta omalla kirjanpitojärjestelmällään niin, ja periaatteillaan, niin tämä vois mahdollistaa elvyttävämmän talouspolitiikan, vaikka meillä on finanssipoliittisia sopimuksia ja muita talouskuria
vallitsevaksi talouspoliittiseksi periaatteeksi niin kuin luovia sopimuksia, niin tämä voitaisiin ikään kuin kiertää tai katsoa, että voisiko tämmöinen monipuolisempi malli olla tulevaisuutta. Talletussuoja, jos siitä pystyttäisiin luopumaan, se olisi valtava kevennys ihan niin kuin valtiomenojen kannalta, mutta sitten toisaalta myös siitä näkökulmasta, että meillä on valtava juridiikka, byrokratia, lainsäädäntö liitettynä siihen, miten pankit tällä hetkellä toimii, miten ne saa toimia, miten ne ei saa toimia, miten on maksettava talletussuoja, tai miten talletussuojasta pidetään huolta. Niin sikäli kun meidän tämän rinnakkaisvaluutan rahareformiperiaatteet, täysvarantovaatimus otettaisiin käytäntöön, niin silloin annettaisiin toisaalta enemmän vapautta ja rajoitettaisiin yksityiskohtaisesti tai niin kuin tarkemmin, yksinkertaisemmin sitä, miten rahan kanssa käyttäydytään pankkisektorilla. Ja yksi, niin kuin, mitä itse asiassa keskuspankit jo tällä hetkellä, viimeisin Ruotsin keskuspankki on lähtenyt pohtimaan tätä e-kruunu, digikäteistä, sähköistä käteistä, että jos siitä lähtisi kehittelemään, niin siinäkin yhtenä pointtina on maksujärjestelmän turvaaminen. Maksujärjestelmän varmistaminen irrottamalla se pankkitalletusten kirjanpitojärjestelmien haavoittuvuudesta. Että tämä olisi yksi näkökulma siihen. Ja periaatteessa hyvinkin paljon linjassa sen ajatuksen kanssa. Velattoman rahan liikkeelle laskeminen, niin se on ihan selvää, että se toisi valtiolle tulee, mutta fiksusti jaettuna yhteiskuntaan, niin se vähentäisi velkaantuneisuutta, sosiaalisia ongelmia tämän myötä ja ylipäätään ehkä olisi helpompi, tästä voisi vaikka koronamerkintä rahaa, uusiutuvaa energiaa näin edelleen, koulutukseen. Niin, tässä on paljon mahdollisuuksia. Mutta toki kaikkiin uudistuksiin liittyy riski. Vaikka tämä on hirvettävän hyvä idea, niin eihän se takaa onnistumista. Mutta me ehdotetaankin tässä, että lähdetään selvityksiin ja vaaditaan huolellista suunnittelua, niin sitten voidaan ennaltaehkäistä käyttöönottoon liittyviä riskejä ja jotain väärinkäytöksiä, mihin rahan luomiseen totta kai voidaan käyttää. Talousdemokratian yhdistys ei toimi vain, tai toimii Suomessa, mutta osana kansainvälistä kokonaisuutta. Kansainvälinen rahareformiliike, International Movement for Monetary Reform, niin se on meidän kattojärjestö, ja tässä on Positive Money, se on tuolla Iso-Britanniassa toimiva merkittävin toimija ja tässä rahareformiliikkeen kannalta. Heillä alkaa olla jo ihan paljon painoarvoa heidän niin kuin vaihtoehtotalouskeskustelussa. Että katsotaan, Englannin keskuspankissa on myös tämä sähköinen käteinen kehitteillä ja siinä on myös meidän roolia läsnä. Fogelt Initiative tuolla Sveitsissä oli kansalaisaloite, joka heidän järjestelmässään keräsi yli 100 000 ääntä, jolloin Sveitsi tulee lähitulevaisuudessa äänestämään
rahareformin puolesta tai vastaan. Eli Sveitsi äänestää siitä, että otetaanko valtioiden rahanluontioikeus, yksinoikeus rahanluontiin ja täysvarantovaatimus pankkeihin oikeasti käytännöksi vai ei. Hallitus ei tietenkään puoltanut sitä, mutta ei hirvittävän hyvillä perusteilla. Onskeld on Hollannin Alankomaiden sisarjärjestömme ja heillä on kanssa ollut tämmöinen kansalaisaloite, joka keräsi yli 40 000 ääntä ja heidän parlamentissaan sitten käsiteltiin, oliko se vuosi sitten syksyllä ja sitten viime keväänä tätä heidän ehdotustaan, jossa toisaalta vaadittiin rahaluonnin tai tätä rahareformin komitean perustamista, että lähdettäisiin oikeasti selvittämään ihan parlamentaarisesti, että miten tätä voisi lähteä edistämään. Mutta se ei saanut tarpeeksi kannatusta, mutta esimerkiksi toi ministeri Gisselböhm, miten ihan ehkä nousutaan noin, niin lupasi, että tätä asiaa lähdetään jollain tasolla selvittämään, mutta ihmeellisesti esimerkiksi vaati sitä, että talletussuoja pitää säilyttää. Et sekin on mielenkiintoinen kehityssuunta. Islanti on kaikista pisimmällä. Siellä oli KPMG ja Islannin pääministerikabinetin yhteistyöseminaari syyskuussa, jossa julkaistiin kiinnostava paperi, jossa todettiin, että tämä rahareformi voisi oikeasti olla hyödyllinen, mutta toki kukaan ei ole modernissa järjestelmässä sitä toteuttanut, niin siinä on paljon pohdittavaa ja epävarmuuksia, mutta käsittääkseni Islannissa on melko laaja poliittinen konsensus tämän prosessin etenemiseksi, vaikka siellä oli vaalit, niin tämä asia on edelleen agendalla. QE for people, elvyttävä kansalaisuusinko, ne pidettiin keväällä tai helmikuussa hyvä seminaari aiheesta ja siitä on puhuttu Suomessakin, siis on helikopteriraha toisella nimellään, mutta me painotetaan, että se olisi elvyttävä kansalaisuusinko. Että siinä kävisi ilmi, että mitä tarkoitetaan, että sen sijaan, että Euroopan keskuspankki pumppaa rahaa finanssimarkkinoille ja nyt on viimeiseksi siirtynyt valtion ja kuntavelkojen velkakirjojen oston lisäksi nyt myös yritysvelkakirjojen ostamiseen, niin sen sijaan se voisi vaikka syöttää tätä rahaa suoraan reaalitalouteen, esimerkiksi määräaikaisella perustulolla, kansalaisosimmalla, jolloin saada sitä kulutusta ja vanhoja velkoja maksettua ja elvytettyä tätä taloustilannetta. Lopuksi mä vielä teen yhteenvedon nykyjärjestelmästä ja siitä, mitä me ehdotetaan ja mikä olisi meidän päämäärä. Eli nykyinen järjestelmä on, että koko muu yhteiskunta on riippuvainen pankeista. Rahaa, mitä suurin osa, mitä järjestelmämme käyttää, on pankkien kirjanpitojärjestelmiä, jota ylläpitää keskuspankki. Pankit tahtoo valtavia voittoja vuodesta toiseen. Ainakin isot pankit, pienemmät pankit häviää, koska ne ei pysty. No, totta kai monopolisaatio on yksi osa tämmöistä kapitalismin kiertokulkua. Mutta niin, pankit lainaavat tuon pienempi nuoli ton verran yhteiskuntaan, mutta yhteiskunta joutuu maksamaan vähän enemmän takaisin. Valtio ei tykkää siitä niin kuin pohjimmiltaan, vaikka ei ole vielä keksinyt sitä vaihtoehtoa, että miten voisi järjestelmä toimia. Yritykset, monet joutuu konkurssiin ja julkinen sektori, sekään ei tykkää siitä, mutta ei myöskään kotitaloudet. Että se on niin,
luulisi, että tästä voitaisiin mennä vähän eteenpäin. Ja meidän käsityksemme olisi, että jos valtio olisi se, joka laa rahan, tarjoaisi koko järjestelmän rahan ja niin kuin kirjanpidon, ja se ei olisi lähtöisin velkasuhteesta, vaan se olisi enemmän ehkä jopa vaurauteen perustuva tasapainoon hyvinvointiin. Niin tässä skenaariossa, kun velkaantuneis lähtee kasvamisen sijaan laskuun, niin varmasti kotitaloudet, yritykset ja julkinen sektori, niin olisi paljon tyytyväisempiä. Me ei kielletä pankkeja. Me ei haluta sosialisoida niitä. Sanotaan vaan, että ehkä te voisitte tehdä niin kuin kirjoissa lukee. Taloustieteen oppikirjoissakin puhutaan, että ainakin toistaiseksi on puhuttu, että pankit toimivat lainaavat rahoja tai talletettuja rahoja eteenpäin. Mutta ei, pankit tällä hetkellä luovat rahan velaksi yhteiskuntaan. Me halutaan parempi paikka. Parempi järjestelmä. Eli allekirjoittakaa kansalaisaloite rahareformilaki velaton rinnakkaisvaluutta Suomeen. Kiitos.